Haluatko vähän mummia matkia? En minä sitä halua, kun minä olen niin mummikas aina. Olet sä mummo? Minä olen mummi enkä mummo, senkin typinä pappa. Aha. Mitä? Ja miten sä nyt kävelet niinku mummi? No mitäs mummi sanoo aina? Minä olen niin vanha ja väsytän. Minä nyt tullaan tässä venkoilla joka välillä. Minä käyn valvomaan ihan kohta nukkumaan maille. Heitän taas aamulla mummikkaalla äänellä. Kyllä mummi ilahtuu nyt, kun mummi näkee tän. Kuka mummi? Minäkö mukaan? Minähän olen mummi. Mummikas ja tyhmä. Melkein mummin näköinen. Älkää nyt nautetko minulle. Senkin typelä mummi ja pappa. Aha. Pappa ja mummi. Ja pikkuinen neipupaupa. Päivä